juomapele, jos se edetään tällaisena pelilaudalla. Meillä on tässä näitä erilaisia kuvioita, joiden perusteella sit määräytyy se, mitä tehdään. Eli tässä on sitten neljät on pulma, ympärillä on sekalaiset, kolmi on niin kuin toiminnallisia tehtäviä, mitä katsotaan sitten niin kuin QR-koodilla, katsotaan YouTubesta joku pätkä, että siellä saattaa olla vaikka joku näyte jostain niin kuin elokuvasta, joku kohtaus, joka pitää sitten näytellä, ja sitten muiden pitää arvata se. Ja sitten luonnollisesti tässä oli saattoi olla niin, että jos joku arvaa sen, niin sit sä saat antaa muille viisi tai jotenkin näin. Se ei ole ihan loppuun asti päätetty vielä. Ja sitten täällä on vielä tämmönen niin kuin periaatteessa oikoreitti, että sä voit valita, että jos sä pääset tuohon tiettyyn paikkaan, että sä saat oikasta, mutta sitten siinä on neljä kysymystä ja ne on haastavampia. Ja sun pitää saada ne kaikki oikein tai muuten sä niin kuin joudut takaisin. Joo. Ja sitten tässä on näitä kortteja, kun nostetaan sitä mukaan, että mihin kohtaan pelilauta menee. Ja nopan kanssa edetään. Okei. Okay.